Mä päädyin ostamaan nyt tämmöttisen. Eli tämä on astetta parempi kuin se edellinen. Se oli joku 3500. Niin tässä nyt on ulostulo se 5 joulea. Sisääntulo on 7 joulea. Ja vaikka ruoho olisi pitkä, niin 4,5 kilometriä aitaa pitäisi pystyä toimimaan. Joo, katsotaan nyt sitten, että saisiko tämän johonkin vakuutukseen sitten menemään. Jos ei, niin se on vaan sitten ruoan hinta. Ei ole näkynyt useampaan päivään. No, tervetuloa takaisin. Ruoka näyttää maistuvan hyvin. Kukot myöskin voi hyvin tulla. Aika mielenkiintoista on tämä elämä. En saanut eilen sähköjä päälle, koska ensin on katsottu sulakekaapit läpi 2 kertaan. Siellä on kaikki nyt vaihdettu. Sitten tarkistettiin vielä naapurin nuoremman isännän kanssa uudestaan. Ja nyt äsken katsottiin sitä sähkökaappia ja sähkömittaria, mikä on siinä tien varressa. Elikkä siis aivan pimeetä, ei mitään valoja missään. Eli nyt täytyy tulla siihen johtopäätökseen, että vika ei ole meissä vaan jossain kauempana. Ja täytyy huomenna soittaa sitten jonnekin vikapäivystykseen. Mulla alkaa vaan olla täällä tämä ongelma, että noi lauman pienimmät tyypit ei pysy täällä laitumella enää. Voi voi. No. Lehmät on sentään pysynyt täällä. Täällä on sumu. Nuorkarja on tuolla ihan väärällä puolella, mutta kaiketin ne pääsevät takaisin, kun pääsivät sinnekin. Mutta tämä sähköseikkailu jatkuu nyt sitten seuraavassa videossa, että ei saatu vielä ratkaistua tätä juttua. Toivottavasti ne sais huomisen päivän aikana korjattua sen, niin saadaan sähköt näihin aitoihin. Ja vettä pumpattua ja muuta sellaista. Kiitos, kun olit mukana. Täällä olisi laidunta, jota voisi aidata, kun vaan kaikkea ehtisi tehdä. Te saisitte mennä takaisin nyt. Mä ajelen noita tuosta takaisin. Kiitos, kun olit mukana ja nähdään seuraavassa videossa. No niin, sinne päin. Voi kukka omalle puolelle. Hus hus. Omalle puolelle.
No niin, mennään takaisin. No niin. Herra haltuu huomisen asti.